vaihtaa. Joku päässä lukee. Joo, se on siinä keskiikkunan hipana. Mä ammuin sieltä... Pääskö siitä paperi. Joku, koska termiitti kiipasi noista ja se kuoli? Siis... Maverick oli tota niin... Arat siellä... taas! Joku on tuolla jossain niinku kaukana puumasta niinku. Mä sain injureen, että mä niitten oselli ulos. Ei nyt kai... What? Mutta se on se mua antaa. Ootsä pointillu? Oh. Se on taipa. Käy tossa. Wow, what? Hei! Haista nyt vasta. Et mahu sisään, saatana. Se paska jo mahtunut sisään. Se ois ollut kontestit sen jälkeen. Äijät. Mulla on musta ruutu. Mitäs vittua? Miten sun on? Verifaja sit sun failit. Äijät, mulla on oikeesti musta ruutu. Sä mennäst ampua mut äsken. Joo joo, mä testasin, et onks mä pelissä, mut ilmeesti... What the fuck, guy? Pystit sä liippuun? Joo. Mut. No niin hyvä, sit me vaan kerrotaan se me seisoo jonkun PT. Oh no, it crashed. Se vaan katos. Oi täällä. Yläkerros, hei. Yläkerros, täällä on vihollinen. Help. Help, I need assistance. Joo. Mä koitan yläkkä. Ei, mitä vittu. Missä? Okei, se taitaa olla. Joo, yläkerrosta. Libraden ruokan puolella. Rivaika, sinne menee just. Kiinni on se. Joo, tässä on Blackbeard. Pointilla, tai ei siinä. Hyvä! Isoilla ovilla. Isoilla ovilla. Nice. Hei, varo bedroomissa. Joo, joo, ja bedroomissa. Yläkärässä. Tapaisin. Monttu jäljellä. Mä en kuule mitään. Paikallis. Ja toisen. Saat toisen. Letke on siinä ylhäällä. Joo. Miksi kuulet tästä displayä? Ei vittu, mä oon päässyt. Mä kuolin. Ei se ne nurkkaan tainnut pysyä siinä. No, mulla on käsketti, olet tässä! Ole siinä, vittu. Sikä kato siihen. Liittyy ne siihen. Ne on kyllä aika vaaleet niinku noi kupit, et onko se sokee? Oh shit! Downasin. Ei se tappaa. Pääse sisään. Downasin. A. Ei se ei pääse sisään. Okei, se ei pääse sisään. On jalloa siellä. Ei vielä heik. No miltä näyttää? Ripana juoksi sisään tänne. Nonne! Onks Snokkain vielä tapettu? Mutta virei kun oikein on. Ui! Nonne! Otti on läpi, saa injure. Ha! Mäkään tiedä mikä vittu wall tässä on. Jumalauta. Neljä. Tää vielä. Näin. Siis tää on tarkoittaa.